työtä. Okay. Paljon sillä nyt ihan no siis, en mä sano 10 ja 20 näiden vuosien. yli 10. Niin kyllä, yli 10. Sitten kävellä tuonne päin. Tuo tähän reunaan se tuohon. Käy liukkaa päällä. Älä kauhu itse. No niin. Sitten tuohon puolella. Yes. Oliko sillä jotain lelua? Joo, sulla on... Silloin hiha tuolla, mä näytän. Joo, selvä homma. Ok, kiitoksia. Haluat, niin sä voit mennä kyllä. Tuo on valtava. Joo, aikuinen koira 6-vuotias, jolla on 10 treeniä tehty. Kaiken kaikkiaan ihan tämmöinen mallikas koira. Ollut ihmeellisempää. Se on henkilöryhmässä varma, suhtautuu neutraalisti ID-merkinnän tarkastamiseen. Ihan pikkusen se reagoi siihen laukkaukseen, mutta niin vähän, että mä pistin, että se on neutraali tai julkisesti. Sisääntulo on varma, suhtautuminen liukkaaseen puintaan se ei vaikuta, hyppää pöydälle varmasti. Siirryttiin kentälle, se on puolustusalueelta itse varma, vaihtaa nopeasti viettiä. On erittäin voimakas saalisvietti, hyökkää erittäin voimakkaasti ja varmasti. Sen otekäyttäytyminen on voimakas ja rauhallinen. Se on kamppailuvaiheessa varma, kanavoi rauhallisesti ja varmasti. Se rauhoittuu siirtymässä sisätiloihin ja niin kuin edelliselläkin kerralla, niin se sisätila ei vaikuta siihen. Se on varma sekä sisään tullessa että siinä liukkaalla. Hermorakenteeltaan on tasapainoinen ja varma. Temperamentilta aktiivinen ja ärsykkykynnys on matala. Arviointi on. En ottanut.